Miro, maestro. Gioachino Rossinin opera Sevillan parturi on meille monelle varmasti tuttu ja rakaskin. Kuten varmasti muistatte, nuori komea kreivi Alva Viiva on saapunut Sevillaan kosiskelemaan nuorta kaunista Rosinaa. Rosina on teljettynä holhoojansa tohtori Bartolon asuntoon, mutta sen hän ei ole ollenkaan tarvinnut estää sitä, että hän on rakastunut oikopäätä nuoreen miehen, varsinkin kun tuolla nuorella miehellä on niin kaunis ääni. Kaunis laulu hiljattain sydämeen jäi kaikumaan. Niin Rosina laulaa aariassaan, eli oopperakielellä tarkemmin sanottuna cavatinassa. Lindoro on rakkaimpain, tuon vielä saan, se onnistuu. Ja Rosina jatkaa, että hän on kyllä säyseä ja huomaavainen ja... Ja muiden mieliksi helposti teen, mutta jos kiusataan tai syyttä soimataan, niin käärmeen luonteensaan. Eli niin kuin hienolla kirjakielellä sanotaan, tässä on tyttö, jonka nenälle ei hypitä. Siispä Sevillan parturista, Rosinan cavatina, una voce poco fa, ja hyvät naiset ja herrat, iltamme Rosina, Riikka Hakola. Sara.
lascio reggere, mi lascio reggere, mi fa guidar, mi fa guidar. Ma se mi tocca laddove il mio debole, sarò una vivere, sarò, e cento troppe prima di cedere, farò giocare. Strausin Ruusuritari lienee niitä operoita, jotka aivan erityisesti hivelevät mieltä. Yhtä paljon kuin se hivelee korvaan, sillä sen pitkät sävelkaaret ovat kerrassaan hemmottelevia. Kuten esimerkiksi loppukohtauksen suuressa tertsetissä. Siinä operan kolme keskeistä henkilöä selvittelee suhteitaan kaunis jo kypsään ikään ehtinyt marsalkatar, sopraano, ja hänen tähänastinen rakastajansa nuori aatelismies Octavian. Tämä muuten on niin sanottu housurooli, sillä Strauss kirjoitti sen mezzosopraanolle. Ja kolmantena nuori kaunis Sophie, sopraano, johon Octavian on tapahtumien kulkiessa jo ehtinyt rakastua. Noiden kolmen äänet kutoutuvat toisiinsa tavalla, jota niin oikeastaan meidän on turha lähteä kuvailemaan teille, miten ne kutoutuvat toisiinsa, sillä tehän kuulette sen kohta. Sen sijaan me esittelemme teille nyt ne taiteilijat, jotka kutovat nuo kauniit sävelet ja niiden myötä ajatukset ja tunteet toisiinsa. Siispä Savonlinnan oopperajuhlaorkesterin säestämänä ja Miguel Gomez Martinezin johtamana marsalkatar Pirkko Törnqvist, Octavian, Helja Angervo ja Sophie Kaisa Hannula. Thank you.
Otello on yksi niistä kolmesta suuresta oopperasta, jotka Giuseppe Verdi sävelsi William Shakespearen suurten draamojen pohjalla. Toisethan ovat Falstaff ja Macbeth. Sotasankari Otellolle kateellinen alipäällikkö Iago saa rehdin, mutta hyväuskoisen ja ehkä hieman yksinkertaisen Otellon pään mustasukkaisuudesta niin pyörälle, että hän epäilee rakastamaansa vaimoa Desdemonaa mitä mustimmasta uskottomuudesta. Ja lopultahan Otello raivopäissään murhaa kauniin Desdemonan juuri hetkeä ennen, kun hänet saadaan uskomaan, että tyttö onkin ollut viaton. Oopperan kolmannessa näytöksessä Iagon myrkky jo vaikuttaa, sillä Otello murehtii vaimonsa muka uskottomuutta ja sen aiheuttamaa häpeää. Lopulta hän kiihdyttää itsensä raivoon. Nyt armon jumalatar peittäköön ruusuiset kasvonsa hornan ja koston hirmuiseen naamioon. Hyvät naiset ja herrat, Otellon monologin luoja, jos päällein olet kaikki tuskat syöksynyt, esittää meille nyt Raimo Sirkkiä.
Ilkka Repon kieli ei ehkä ollut verimittainen säveltäjä, mutta hänen La Giocondassaan vuodelta 1887 on runsaasti nautittavaa. Iloista spektaakkelia, konnamaisia salajuonia, rakkautta, jännitystä, intohimoa ja dramaattista, upeaakin musiikkia. Päähenkilö, juuri Gioconda eli katulaulaja, on joutunut inkvisition katalan kätyrin uhriksi. Epätoivonsa synkimpinä hetkinä hän kuvittelee, että ainoa pelastumisen mahdollisuus on itsemurha. Ennen tunnit niin onnekkaasti riensi, nyt äiti viety, rakastajain myös. Nyt taivaalta enää rukoilen, että haudan rauhaan saisin uinahtaa. Giocondan aaria Suicidio, siis juuri itsemurha, on erittäin dramaattinen. Sen esittää yksi oopperajuhliemme tähtivierailijoista, Ingrid Haubolt. Thank you.
Adolf Adamin säveltämä baletti Giselle näki päivänvalon, tai oikeastaan parrasvalot, ensi kerran vuonna 1841. Ja se on kauan kuulunut niin sanoakseni kaikkein suosituimpiin romanttisiin baletteihin. Onneton rakkaus on suistanut Giselle mielipuolisuuteen ja kuolemaan. Baletin toisessa näytöksessä Albrecht, joka rakastaa Giselleä, saapuu hänen haudalleen. Hengettäret Willit, joiden on pakko ensin nousta haudoistaan tanssimaan, ovat vähällä tanssitta Albrechtin läkähdyksiin. Hänhän on maallinen olento, tunnettelija heidän henkimaailmassaan. Mutta Gisellen haamu tulee väliin. Giselle tanssii Albrechtin kanssa aamuun asti, jolloin päivän koitto karkoittaa Willit. Tuo Gisellen ja Albrechtin tanssi kahden kesken on Gisellen kuuluisa suuri pas de deux. Sen esittävät meille nyt Tukholman kuninkaallisen oopperan ensitanssijatar Anneli Alhanko ja New York City Balletin ensitanssija Jukka Aromaa New York City Balletin suosiollisella luvalla. Siis hyvät naiset ja herrat, Gisellestä pas de deux. Thank you.
Monet teistä ovat varmaankin täällä Savonlinnassa nähneet menneinä vuosina Don Carloksen. Ja muistatte, että Don Carloksessa on monien upeiden kohtauksien joukossa yksi erityisen upea ja jämerä. Espanjan suuren inkvisition pääinkvisiittori tulee kuningas Filip II:n puheille alamaisesti audienssille eli kuultavaksi. Mutta inkvisiittori pitääkin maalliselle herralleen sellaisen puhuttelun, että tukka nousee pystyyn. Inkvisiittori lähestulkoon syyttää hänen kaikkein katolisinta majesteettiaan suorastaan kerettiläisten suojelemisesta. Ja hän vaatii, että kuninkaan on luovutettava läheisin ystävänsä Poosan markiisi inkvisiition niin sanottuun käsittelyyn. Inkvisiittorina kutsumme nyt Bengt Rundgrenin ja Filippenä Tom Krausen. Because
Manekkaan ranskalaisen Charles Gounod'n opera Romeo et Juliette on ehkä jäänyt suosiossa jälkeen joidenkin muiden Romeo ja Julia-aiheisten sävellysten rinnalla. Ajatellaanpa nyt vaikka Tchaikovskin fantasia-alkusoittoa tai Prokofin balettia, joka nyt tulee oopperajuhliemme ohjelmistoon tänä kesänä. Ja kuitenkin Gounod'n Romeossa ja Juliassa on paljon ihastuttavaa musiikkia. Eikä vähiten Julian aariassa ensimmäisestä näytöksestä, jossa hän
ihastelee nuoruuden haurasta unelmaa, laulua, leikkiä, hajuvettä, tansseja, hymyjä, lemmentäyteisiä katseita. Je veux vivre esittää meille nyt yksi tämän kesän tähtivierailijoista Sona Kazarian. Ja eteenpäin. 1800-luvun alussa kuuluisa runoilija ja kirjailija Sir Walter Scott sepitti monta romanttista tarinaa.
Yksi niistä on pohjana Jos Bizet'n operalle La Jolie Fille de Perth, Perthin kaunotar. Bizet muokkasi siitä myös erittäin viehättävän orkesterisarjan. Ja siinä on variaatio, muunnelma, johon Helge Thomasson on laatinut koreografian. Sen esittää meille nyt San Franciscon balletin luvalla sen ensitanssija Mikko Nissinen. Giacomo Puccinin La Bohème on tiettävästi oopperakirjallisuuden esitetyimpiä, siis suosituimpia teoksia. Sehän kertoo todellisista tunnistettavista ihmisistä ja heidän todellisista tunnistettavista edesottamuksistaan ja kohtaloistaan. Köyhä runoilija Rodolfo tapaa köyhän ompelijattaren Mimiin. He rakastuvat, he pitävät hauskaa yhdessä ystäviensä kanssa, he riitaantuvat ja erkanevat, mutta rakastavat kuitenkin toisiaan. Neljännessä näytöksessä käy ilmi, että Mimi riutuu keuhkotautisena kohti kuolemaa. Ystävykset Marcello ja Rodolfo värisevät talvisessa ullakkokamarissaan. Marcello yrittää maalata taulua, Rodolfo yrittää kirjoittaa, mutta siitä ei tule mitään, koska molemmat pystyvät ajattelemaan vain rakastettujaan. Marcello ihastuttavaa villiä musettaa, Rodolfo Mimiitä. Ja tässä he tulevat, Marcellona Jorma Elorinne, Rodolfona Raimo Sirkiä. Saluto Rigento, tu musetta le dissi, e cuor non batte, o non lo sento, grazie veloce che il coppio Gio gusto d'aver, gio gusto d'aver, no io la va, tirori e rini, non batte, ebbene. Oh,
giorno distrugge l'amore. Lavoriamo, lavoriamo. Jos joku kysyisi, kuka on maailman kaikkien aikojen parhain säveltäjä, siihen olisikaan yhtä helppo vastata kuin tuohon vanhaan oikeustieteelliseen kysymykseen. Vastatkaa kyllä tai ei, oletteko jo lakanut pieksemästä vaimoanne? Vai niin. Mutta todella, kuka olisi maailman ehdottomasti kaikkien aikojen suurin säveltäjä? Johann Sebastian Bach, tai Händel, tai Schubert, tai Wolfgang Amadeus Mozart? Ludwig van Beethoven kuuluisi kyllä ehdottomasti kärkijoukkoon. Beethoven sävelsi vain yhden oopperan, nimittäin Fidelion. Sehän oli ensimmäinen ooppera, joka näiden nykyisten juhlien sarjassa esitettiin pian 400 vuotta sitten. Fidelio on paljolti hienointa, mitä oopperakirjallisuudessa yleensä on, ja siihen me nyt lopuksi paneudumme.
Kaikkein ensimmäiseksi pyydämme, että soittajistamme Savonlinnan oopperajuhlaorkesteri Miguel Gomez Martinezin johdolla soittaa meille Fidelion alkusoiton.
Tämä Fidelio on ylistyslaulu uskollisuudelle, rohkeudelle ja vapaudelle. Ulias Leonore on tekeytynyt nuorukaiseksi Fidelioksi, vapauttaakseen miehensä Florestanin vankilasta ja kuolemantuomiosta, johon konnamainen Don Pizarro on hänet suistanut. Leonore onkin saanut estetyksi Pizarron juonen, mutta vaara uhkaa vielä, kunnes ministeri ja Florestanin vanha ystävä Don Fernando saapuu, ja silloin koittaa lopultakin vapaus Florestanille. Tuo vapauden ylistyslaulu kiteytyy Fidelion loppukohtaukseen. Sen virittävät hetken päästä Jorma Elorinne Don Fernandona ja Ilkka Vihavainen Don Pizarrona. Jyrki Niskanen esittää Florestania ja Ingrid Haubolt hänen puolisoaan Leonoria. Bengt Rundgren on vanginvartija Rocco, Pia Raano ja hänen tyttärensä Marceline ja tämän kosija Giacchino on Antti Salmeen. Ja tietysti Erik Olof Söderströmin valmentama Savonlinnan oopperajuhlakuoro ja Savonlinnan oopperajuhlaorkesteri johtajanaan Miguel Gomez Martinez. Ja pian seuraavan Fidelion loppukohtauksen myötä me kiitämme teitä kaikkia seurasta. Hyvää oopperakesää. Hey!
Mit uns im Bunde.